Työssäoppimispaikassa mä pääsin sitten käyttämään Shopify-verkkokauppa-alustaa, joka on mulle ihan uusi, etten ollut ikinä siihen ollut missään tekemisissä. Et sinne pääsin sitten kirjoittelemaan tuotetietoihin lisäyksiä, H2, H3, näitä otsikkotekstejä lisäämään ja lisään sitten niitä metatekstejä ja muuta semmoista tietomateriaaleja ja muuta. Että se oli ihan mielenkiintoista kanssa, vaikka tämmöinen rutiiniomainen työ, niin mä olin siitäkin ihan innoissani, että kyllä se, kun löytyy se semmoinen oma juttu, mikä kiinnostaa, niin kyllä rutiinikin voi olla tosi kivaa. Että se on myös yksi oivallus sellainen, että rutiinitehtävät on myös jees.